Helenius Markus toimi markkinointipäällikkönä Einhell Finland Oy:ssä. Einhell, saksalainen emoyhtiö, myydään ja markkinoidaan sähkötyökaluja ja puutarhalaitteita. Bravon kanssa yhteistyössä ollaan onnistuttu yhtenäistämään meidän brändi-ilmettä ihan oikeastaan joka osa-alueella. Ulkomainokset, valomainokset on tullut Bravon kautta, sitten kaikki yleiset opasteet täällä konttorin puolella ja konttorirakennuksessa. Asiakaskohtaisia noita myymällä esillepanoja sieltä materiaalit, yleiset markkinointimateriaalit on Bravon kautta tullut. Asiakaskohtaisia hinnastoja, mitä taittotöitä on tarvinnut mainospuolella tehdä sitten omaan käyttöön tai asiakkaille, niin ne on hoitunut oikein sujuvasti Bravon kanssa. Yhteistyö on ollut mutkatonta. Välillä täältä päästä tulee aika nopeallakin syklillä pyyntöjä, mutta Bravon päästä hyvin on pystytty aina reagoimaan, vaikkei hirveästi ollut aikaa käsillä, että siinä mielessä oikein joustavaa yhteistyötä ja kaiken kaikkiaan ollaan oltu tosi tyytyväisiä siihen, mitä ollaan saatu tässä vielä lyhyessäkin ajassa tehtyä yhdessä. Että ei voi muuta kuin lähettää kiitokset sinne teidän suuntaan.